Terve vaan! Nyt ollaan täällä Otan kanssa mennä treeneihin. Ei puhuta kuitenkaan siitä, vaan puhutaan sitä, että mä luin netistä, että mä luin antiikisista puhelimista. Että Jenkeissä... Antiikisista puhelimista. Että Jenkeissä muksut ei kehtaa mennä kouluun, jos siinä on tämmönen puhelin kuin mulla. Eli iPhone 4S. Oho. Ja mä ihmettelin sitä, että miksi. Että onhan tää nyt hyvä puhelin, ettei tässä on niinku mitään vikaa. Et en mä nyt välttämättä tommoista vitosta kaipaa, mitä Otollakin noin rittiäsää näytöllä. Voitko sä, Juho, mun puhelin, Lukas, voitko sä näyttää siihen kameralle sitä sun omaa puhelimessa? Noin. Mut tässä vaiheessa mä ymmärrän, että miksi pitäis avata tämmöstä puhelinta. Nimittäin kenen idea on laittaa tähän front facing kameraa 4/3 kuvasuhde? Mikä siinä sitten pitäis olla? No laaja kuva, esim. 16:9 on kaikissa järkevissä puhelimissa. Sitä mä vaan kysyn, että miksi? Katsotaan ensi kerran lisää. Oliko sinä minun?